jos mä laitan puolen väliin asti. Katsotaan se vielä. Ei ne ainakaan vielä saamata sitä. Joo. Jotta konetta näkyy enemmän. Mitä tuossa koneesta pitäisi näkyä? No nyt tulee selväkin, mikä se näkyy tässä kohdassa. Mut siinä oli se sauma. Sinne tuu kamerakin tästä on. Joo, se voisi olla. Ja katsotaan uudestaan ja uudestaan. Oikeastaan Hasimeahan ei tarvitse oikeastaan näkyä tuossa välttämättä niin kroppaa juurikaan. Joo, siinähän voi juuri näin. No on se tehty siinä. Pitäisikö vielä mennä lähemmäs? Että se olisi melkein niin kuin laite- ja käsivarre. Herkkilee. Mikä on tiedä? Kuka sitä laittaa? No kun just sitä me mietin, että kuka tyhmä laittaa molemmat. Eiks tuolla? Ville! Nätisteli kädet. Salakuvaaja. Salakuvaaja. Stilberi. Eikö se nyt ole? Tarja.